Terve! Mä oon Tähtisen Joonas ja mä järjestän työretriittejä. Työretriitit on tällaisia sosiaalisia yksinpuurtamistilaisuuksia, missä keräännytään porukalla yhteen, tehdään yhteisellä rytmillä omia töitä ja pidetään yhteisellä rytmillä myös taukoja. Ja tässä on se etu, että kun tullaan yhteen ja kaikki keskittyy yhtä aikaa, niin jotenkin se toimii ihmisen mieli silleen jännästi, että keskittyminen on paljon helpompaa ja koska me pidetään yhdessä taukoja, niin tämmöiset työretriitit on oikeasti myös tosi kivoja tilaisuuksia, missä pystyy tutustumaan toisiin ihmisiin ja olemaan sosiaalinen. Samaan aikaan, kun saa oikeasti tosi hyvin tehtyä asioita, omia projekteja eteenpäin. Ja tämä toimii sillä tavalla tosiaan, että aloitetaan aamulla, 25 minuuttia pidetään aina töitä ja sitten pidetään 5 minuuttia taukoa. Niitä kutsutaan myös Pomodoro-tekniikaksi, mitä me käytetään. Ja näiden sitten jossain vaiheessa keskipäivällä niin käydään yhdessä syömässä lounasta ja sitten tullaan takaisin tekemään vielä joku vastaava setti näitä Pomodoroja. Ja mä oon itse huomannut, että nämä toimii tosi hyvin nämä työretriitit ja mä toivoisin, että myös sä liittyisit mukaan. Nämä työretriitit on ilmaisia. Me ollaan järjestetty näitä täällä Tampereen keskustassa täällä Centrellä. Jos haluat tulla mukaan, niin liity Facebook-ryhmään, jossa ilmoitellaan näistä retriiteistä ja nähdään seuraavalla retriitillä. Morjes!